se sulle? Kun pulja näiden neitosten kanssa syntyy luottamuspula. Sut eiks suotta kutsua, se vaan tuottaa sun luo. Nopea elämä naisit mun päähän muokannut kuvan, josta sä poikkeet täysin, siksi on kuolannut sua. Mä digaan sus vägää, ditsaa mut jäävää. Edes mä en saa pilattua tätä. Jos jotain luvataan se pitää, ja jos ei pystytä niin sit ei luvata ees mitään. Se ei oo koskaan et mä koitan, vaan jos sä tarvit jotain niin mä hoidan. Täytyy pikemminkin vaan pyytää kun kysyy. Anna mun olla syy päästä hymyyn. Voisinks mä olla se sulle? Se tunne, anna mun olla syvää sun hymyyn. Mulla on kaikki mitä sä tarvitset. Mä näytän hyvältä sua